Marko tässä taas moi. Ja tänään mä kerron 5 asiaa, mitkä vituttaa mua. Kuskit, jotka ajaa alle nopeusrajoituksen ja sitten vielä hiastaa peltipoliisin kohdalla. Miehen 5 miljoonaa herätystä aamuisin, joihin se ei itse herää sitten ollenkaan. Ja sitten nämä pemaristit, jotka laittaa niiden pemarin tämän M-lätkän ilman, että se itse auto on M-läinen. Se on tätä NS-kebab-tuuninkia. Jos niin kuin haluaa M-läisen, niin oikeasti osta M-läinen. Vaatekaappi, joka on täynnä vaatteita, mutta silti siellä ei ole mitään päälle laitettavaa. Ja sitten tälleen viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, on tälleen pemaristina nämä audikuskit. Varsinkin valkoisten Audien audikuskit. Niillä on aina joku pakko mille yrittää näyttää pemarille. Mutta niin kun, trust me, jos sä yrität lähteä kisaamaan mua vasta, niin you're gonna lose.